Niin, hyvät ystävät, tämä oli Vapaus valita toisin -yhdistyksen ja rauhanjärjestöjen tilaisuus. Ja mehän julkaisimme jo viime keväänä huhti-toukokuun taitteessa Sota ja rauha sotilasliitto vai ei -julkaisua, jota saa tuolta takapöydältä hankkia peräti 2 euron hintaan. Siinä on pohdintaa, joka vielä syventää kaikkea tätä, mitä täällä olemme kuulleet, muun muassa Pekka Visurilta. On siellä haastattelu, joka minulla oli ilo tehdä. Rauhanliike ei tietenkään voi hyväksyä valtioiden välisiä konflikteja ja ristiriitoja, ylipäätänsä aggressioita. Ei tietenkään Venäjän ja Putinin hyökkäyssodan suhteen Ukrainaan, ei Yhdysvaltojen, jos puhutaan Blairista ja Bushista, aikanaan Irakiin, ei Vietnamiin suhteen, jossa oli aika paljon eri osapuolia, eikä minkään muunkaan maan suhteen, eikä tietenkään Saksan ja Hitlerin aikaista hyökkäyssotaa elintilan saamiseksi. Tämä on ehdottoman tärkeä viesti. Ei koskaan enää sotaa, nie wieder Krieg, ja se on se, joka on innoittanut rauhanliikettä toimimaan. Yhdistyneiden kansakuntien peruskirjan ja siihen liittyvän kansainvälisen oikeuden pohjalta on tärkeää pitää mielessä 2 tehtävää ajankohtaisessa ulko- ja turvallisuuspoliittisessa tilanteessa. Ukrainaa pitää toki tukea sen puolustustaistelussa, tämä on selvää ja näin on tapahtunutkin. Mutta tämä on vain toinen tehtävä. On ponnisteltava myös sodan lopettamiseksi. Koko yhdistyneiden kansakuntien peruskirja lähtee tästä. Ja samoin koko EU:n oikeutus lähtee tästä. Se on rauhan projekti. Mutta tästä toisesta tehtävästä, ponnisteluista rauhaan, ei näytä olevan kiinnostunut juuri kukaan. Ei täällä Suomessa rauhanliikettä lukuun ottamatta. Mutta miksi tätä toista tehtävää nimenomaan pitää nyt pitää esillä ja siksihän me olemme täällä tänään? Se on ehdottoman tärkeää siksi, että sodan vaikutukset voivat olla pitkittyessään hyvin vakavat koko maapallon ja ihmiskunnan kannalta, niin kuin täällä on tullut selväksi. Siinä on selvästi olemassa sodan laajentumisen uhka ja ennen kaikkea juuri tuo ydinaseuhka. Ja mehän tiedämme, että eihän ydinaseet ole mitään täsmäpommeja. Ne osuvat ihan yhtä lailla vihollisiin kuin ystäviin. Sitten on kysymys näistä ilmastotoimista ja ympäristövaurioista, joista myöskin täällä on puhuttu, jotka edellyttävät kansainvälistä yhteistyötä ja jota estää blokkiutuminen, niin kuin täällä on tullut sanotuksi. Mutta sitten on kysymys myös ruokatuotannosta ja uhkaavasta nälänhädästä. Me emme voi yksinkertaisesti jatkaa tällä tavoin ilman, etteikö sillä olisi globaalissa ruokaketjuissa merkitystä. Sitten on kysymys ihmisten jokapäiväisen elämän kurjistumisesta, ei vain ruoan ja energian hinnoista, jotka vaihtelevat pörssien ja muiden mukaan. Inflaatio laukkaa, pankkijärjestelmä horjuu viime tietojen mukaan. Ja näidenkin kaikkien ongelmien takana on ensisijaisesti sota Ukrainassa ja siihen liittyvät erilaiset toimet. Parasta inflaation torjuntaa olisi rauhanratkaisujen hakeminen. Mutta ennen muuta tietysti kysymys tämän toisen vaihtoehdon, rauhanponnistelujen tien etsimisen ja sen silottamisen tekemisessä on kysymys tietenkin Ukrainasta ja ukrainalaisista, ylipäätään ihmishenkien suojelusta, olipa heidän kansallisuutensa, ihonvärinsä tai uskontonsa mikä tahansa. Tuhojen jatkamisen estämisestä, jälleenrakennuksesta ja tulevaisuudesta, niin kuin täälläkin on sanottu. Pieni kiinnostava tieto on se, jos ajatellaan sodan pitkittymistä, että Ukraina käyttää viikossa yhtä paljon ammuksia kuin mitä Euroopalta ja Yhdysvalloilta kestää tuottaa niitä kuukaudessa. Emme tiedä Venäjän ammuksista, mutta jo nämä luvut kertovat siitä, että eihän tässä ole järjen hiventäkään. Asevaraiseen turvallisuuteen luottaminen vahvistaa blokkiutumista, niin kuin on täällä todettu, ja vie resursseja pois muulta turvallisuudelta, joka kuitenkin on ihmisille kaikkein tärkeintä. Se jokapäiväisen elämisen ehdot.
Jo nyt maailma on ajautunut kylmän sodan kaltaiseen asetelmaan, jota kuitenkin suuri osa maapallon väestöstä ja valtioista seuraa sivusta. Kylmän sodan keskeisiä elementtejä olivat aikanaan ideologisuus, ydinasekilpa, sotilasliitot ja kaiken tämän heijastuminen etupiiriajatteluun ja kamppailuun hegemoniasta. Nyt ideologisuus määritetään taisteluksi demokratian ja autoritäärisuuden väliseksi, mutta on myös niin, että demokratia ei suojele meitä autoritäärisiltä hallinnoilta. Transatlanttisuus, joka oli keskeinen kysymys NATO-yhteistyössä ja sitten jäsenyydessä, siihen liittyy myöskin monia epävarmuuksia, ja on pakko sanoa ääneen se, että ne epävarmuudet ovat Yhdysvaltojen poliittisen epävakauden aiheuttamia ja mahdollisia sen aiheuttamia. Ja tästä syystä onkin aikaisemmin nähty asia niin, että Euroopan unionin merkitystä ja asemaa on yritetty vahvistaa ja nimenomaan tuoda sitä kautta moninapaisuutta, yksinapaisuutta parempana vaihtoehtona esille. Ja nämä kysymykset ovat olleet tavallaan kokonaan sivussa niissä keskusteluissa, joissa on pohdittu sekä hyviä että huonoja puolia NATO-päätöksen yhteydessä. Täällä hyvin sanottiin, että häviäjä tässä sodassa ei ole vain Venäjä ja Ukraina, vaan se on myöskin Eurooppa. Meidän tietysti pitää tehdä voitavamme, että näin ei kävisi. Pertti Haaparanta muistuttaa omassa tekstissään, joka täällä on jaossa, että kun maailmalla on tarkasteltu puolustusmenojen kasvuvaikutuksia ja erityisesti on voitu nähdä niillä yhteys korruptioon niin maatasolla kuin aseita tuottavien yritystenkin tasolla. Eisenhower puhui sotakompleksista ja siitä, että sin valta ei saa kasvaa. Hän oli sodan yksi merkittävistä johtajista, mutta myöskin vastuullinen poliittinen päättäjä. Eli siis tavallaan se, että puolustusmenot ja asevarainen turvallisuus on noussut keskiöön, tulee merkitsemään korruption lisääntymistä, mutta myöskin talouskasvun heikentymistä. Ja tietysti me joudumme kaikki tilanteeseen, jossa sota ja varustelu vie jotakin pois siitä, mikä meille olisi kuitenkin tärkeää. Turvallistamisen vaikutukset näkyvät meillä Suomessakin keskusteluna tässä valtion velkaantumisessa ja tarvittavissa julkisen talouden säästöissä siten, että puolustusmenoja ei arvioida lainkaan kriittisesti ja siitä näkökulmasta, ovatko ne tarpeellisia vai ei, vaikka tietenkin demokratiassa, jonkalaiseksi itsemme tietenkin määrittelemme, näin pitäisi tehdä. Turvallistaminen vie kansallisen turvallisuuden piiriin ja demokratian ulottumattomiin valtavan määrän asioita, eikä vain asehankintoja, vaan kaikenlaisia aitojen rakentamisia ja monia muita yhteiskunnan militarismia ruokkivia toimia. Näin ei voi olla. Kaikkien asioiden pitää olla samalla viivalla, jos haluamme väittää olevamme demokratia. Ukraina on sodassa ja sotaan liittyy propagandaa, mutta Suomi, kuten ei muukaan niin sanottu länsi, ei ole sodassa ja siksi me tarvitsemme kriittistä ja moninäkökulmaista arviota tilanteesta, mutta myös johtopäätöksistä, jotta voisimme kartoittaa rauhanpolkujen mahdollisuudet. Siihen tarvitaan erilaisia tietoja eri lähteistä, jopa tiedustelutietoja, historian tuntemusta, yhteydenpitoa ennen muuta. Voin vain siteerata kauhavalaista nuorta miestä, joka lähti vuosi sitten sotimaan Ukrainaan, palasi sieltä hengissä kotiinsa ja päätyi arvioon, ei se sota siellä sotimalla pääty, siihen tarvitaan diplomatiaa. Meille tarjotaan tarinaa Ukrainan sodasta siten, että Putin on hullu ja Venäjä arvaamaton. Jos ja kun näin olisi, eikö niin sanottu länsi pelaa aika hirvittävää uhkapeliä, kun se on valinnut strategiakseen sodan jatkamiseen niin pitkälle kuin tarvitaan, tavoitteena Venäjän hävittäminen. Samalla se pistää tälle pelipöydälle ydinasekortin käyttämisen mahdollisuuden, mutta luottaa silti
Putinin järkeen ja Venäjän vastuullisuuteen. Ihmiskunta ja maapallo tarvitsee nyt siis rationalisuutta, ei tunnekuohuja. Missään tapauksessa ei ole Suomen turvallisuusintressien mukaista antautua propagandasodassa osapuoleksi, eikä antaa semmoista aihetta missään olosuhteissa, vaikka tuntuisikin houkuttelevalta ja kameroiden räiske viehättävältä. Sen verran olemme velkaa Suomen puolueettomuuspolitiikalle, sotilaallisen liittoutumattomuutemme ajalle, sille, ettemme ole antaneet aluettamme käyttää sotilaallisesti toista aluetta vastaan, ja että siksi meillä on ollut myöskin uskottava puolustus ja rauhan turvaamiselle, että Ukrainan tukemisen myötäjäisinä meidän pitää ymmärtää, emme voi hyväksyä ja ottaa aseeksemme yleistä ja yksilöimätöntä russofobiaa. Venäjä on aina naapurimme. Voi olla tosiaankin, ettei valtioiden tasolla juuri nyt nähdä mahdollisuuksia rauhaan, mutta mehän olemme täällä kansalaisliikkeiden kautta. Ja me olemme vapaita luomaan kaikista näistä teoreettisista ja todennäköisistä skenaarioista huolimatta vauhtia rauhalle ja sen etsimiselle. Niin on ollut ennenkin sotien aikana ja niin on nyt. Minä omasta puolestani ja järjestäjien puolesta kiitän teitä siitä, että olette täällä, koska olette rohkeita ihmisiä. Rauhan työntekijät ovat kaikki rohkeita. Ja Lauran kunniaksi äidin äitinsä runosta pieni pätkä. Ei ole enää maata vaeltaa sen, joka julistaa rakkautta. Muistatte varmasti tämän runon raja. On vain raja, kahden maailman välillä raja, kahden rintaman välillä viha. Kahdelta taholta kaikuu huuto, jos et ole puolellamme, olet meitä vastaan. Rauhanliikkeen tehtävä on raivata tietä ja maata ja rikkoa kahden maailman välinen raja, sillaksi kohoava jäljestä tulevien vaeltaa. Ehdotan, että nostamme kätemme rauhan tervehdykseen. Kiitos.